Moikka ja tervetuloa seuraamaan mun vlogia, kun mä lähden Raaheen reissuun. Päivä ykkösen alkaa siis kotona. Mä näytän rallipeikolta. Mä laitan kissoille ruuat ja kattokaa, mä oikeesti rakastan, kun syöpä antaa noin hyvin jo silittää. Ja nää on ihan niin, mä rakastan mun kissoja. Nää tökkii tai tulee puskee toisiin, kun ne ottaa ruokaa. Sitten mä kerään niitten lautaset tuolta, koska mun pitää laittaa niihin ruuat ja niillä jokaisella on niinku oma. Tai ei enää, koska toisin niille meni niinku kuivaruokaa kipoksi. Mutta joo, ihan sama. Mä otan niille ruuat ja mä laitan ne noille lautasille. Ja sitten mä annan niille kissalle ruuat. Ja kattokaa, kuinka Seppä tuli haistelemaan tätä kameraa. Sitten kun mä sain ruuat laitettua, niin mä menin nukkumaan sänkyyn lepäämään. Oikeastaan en mä nukkunut. Ja Seppä ja Ukko tuli molemmat mun viereen. Mä en kestä, noi on ihan supersöpöjä. Sitten mä menin alakertaan, mä hain aamukahvin ja sitten mä vielä katoin, että kaikki oli varmasti pakattuna. Mulla oli siis iso matkalaukku ja reppu ja molemmat oli ihan täynnä tavaraa. Ja reppu paino 200 kiloa, matkalaukku 5000 varmaan. Ne oli ihan superpainoat. Mä en edes tiedä, mitä kaikkea mulla oli mukana. Mulla oli kaikki vaan, mitä mä Loikipoteralla löysin. Ja sit me lähdettiin kohti Seinäjokea ja juna-asemaa. Tässä ollaan vielä matkalla. Ja ennen junan matkaa kuitenkin me käytiin Idea Parkissa, koska mun piti käydä hakemassa normaalista jotain juttuja. Mä en edes muista, mitä mä ostin sieltä. Mutta ei se haittaa. Mä löysin sieltäkin näitä lehmäkasvonaamioita, niin mä ostin niitä ainakin 2. Ja sitten me oltiin kassoilla jo. Ja joo. Mitä muuta mä kertoisin tästä? En mä tiedä. Mun kaveri maksoi velkansa ostamana mulle viilarkarkkeja matkalle. Tai mun siskon kaveri. Ja tuossa näkyy mun ostoksi Loikipoteralla eväitä junamatka, että tommosia herkkuja. Ja sit me käpsyteltiin poispäin sieltä. Ja mentiin Taikeriin, koska mä tarttin siis piirustusvihkoon, tommosen, mitä tuossa oli tommosia. Ja sit me mentiin juna-asemalle ja siellä me sit odoteltiin junaa. Siellä oli aika paljon väkeä, että varmaan aika moni oli lähdössä siinä päivänä reissuun tai jotain, mutta vähän eri suuntiin. Ja mä oon väsynyt tällä hetkellä, kun mä äänitän tätä, sori haukottelu. Mä pääsin junaan ja mulla oli tää yksittäinen paikka, jonka mä olin itse valinnut. Ja sit juna lähti ja mä en tiedä, mutta mä tykkäsin tosi paljon, että mä sain ton yksittäisen paikan. Mä olin unohtanut siis, että mä olin tilannut sen, niin mä sain tossa ihan rauhassa olla niin leveästi, kun mä vaan halusin oikeastaan. Ja juna pikkuhiljaa lähti kohti Raahea tässä vaiheessa ja kello oli about 4:30 se oli, en mä muista. Mut jotain tommosta päin varmaankin. Ja junamatkalla mä oikeastaan puhuin puhelua mun kavereitten kanssa ja sitten piirtelin ja söin ja join Pepsi Maxia. Ja mä en oikeesti tiedä, mutta Minttu Pepsi Maxi on ihan parasta ja mä ärsyttää, kun mä en saa sitä nyt varmaan 7 kuukauteen, kun Lehtimäen äsmärät menee kiinni. Mut anyways, lisää maisemia. Aika nopeasti alkoi hämärtämään, että tässä ei ole mennyt kovin pitkä aika matkasta kuitenkaan. Ja sitten mä yritin kuvata jonkun hienon juomisklipin. Tommosen auton mä piirsin. Ja sitten oli jo näin pimeätä. Niinku, en tajuu. Mutta sitten me oltiin jo päästytty Ylivieska. Onkohan tää Ylivieska? En mä muista. Mun mielestä tää on Ylivieska, mutta en oo ihan 100% varma. Oli se. Joo, Ylivieska. Sitten junassa mä tein kaiken maailman juttuja ja sitten mulla oli aika laittaa takki päälle ja lähteä tonne alas odottelemaan, että juna on vihannessa, koska mä halusin aina olla hyvissä ajoin siinä alhaalla oottamassa, kun mä ärsyttää, jos mä itse olen nousemassa junaa ja sieltä tuloo vasta silloin, kun itse oot jousemassa, että just joku tuloo kiireellä ulos. Otin kaikki tavarani ja matkalaukun kanssa lähdin kävelemään. Älä kysykö, minkä takia mä yritin kuvata tätä, koska tää näyttää ihan supersekalaiselta, kun yrittää keskittyä, ettei astu yli portaan, kantaa painavaa matkalaukkua, kuvata multitaskää ja se mä ainakin oon. Ja tässä huomaa, kuinka varovasti mä kävelen, koska mua pelottaa ihan hirveästi, että mä kaadun tai jotain. Mut mä pääsin sitten ovelle niin kaikki hyvin. Ja sitten mä pääsin junasta pois oikealla pysäkillä. Ja ihana ilta oli jo tullut tänne näin, että ei tullut muuta jos nähnyt, jos ei ollut valoja. Mutta
Mutta sitten me mentiin S-Markettiin, käytiin hakemassa sieltä vähän iltapalavärkkiä ja niin edelleen. Ja sitten syötiin iltapallaa, että tehtiin Karjalan piirakkaa ja kaakaota. Ja sitten ilta meni siinä, että kissat olivat minun sylissäni, koska ne tykkää musta ihan super paljon. Ja sitten mä laitoin sängyn valmiiksi ja sitten mä menin nukkumaan. Päivä 2 alkoi sitten tämmöisillä maitopillien testaamisella. Eli siis kaadetaan maitoa, se pitää olla vähän lämpöstä. Oliko se käden lämpöstä about. Niin kun mä otin suoraan jääkaapista, mä otin hetkeksi aikaa mikroon. Ja sit mä otin sen ja sit se oli sopivan lämmintä. Mä kyllä testasin sit kotonakin ihan kylmällä madolla, kyllä sekin toimii, mutta se maku ei tartu niin hyvin. Ja mä halusin kokeilla noita jotain karamelli, mikä toffee, kinuski, mikä ikinä onkaan, niin tommosia noita pillejä, että miltä ne maistuu. Ne on siis tommoset, noissa oli tommosia palleroita sisällä, ne oli muovia. Mä en oo siis ikinä maistanut noita aikaisemmin mun muistaakseni, ehkä joskus tosi pienenä. Mutta sit mä maistoin ja ai että toi oli hyvän makusta. Mä en taju miten se teki maidosta niin kun kinuskin makusen. En taju. Mut sit me oltiin piirtelemässä ja mä luin yhdelle lapselle kirjaa, kenen niin kun, luona mä olin tai silleen. Ja sitten taas oli kissojen silittelyhetki. Nämä kissat rakasti nukkuu mun sylissä, niin ne oikeesti apoteralla koko ajan kun mä olin niin kun, mun kaverilla ja sen lapsen luona, niin aina noin kissat oli päällä tai muuten mä leikin sen lapsen kanssa. Mut sit mä menin mun serkulle Julialle. Tässä oli mun laukku, kun mä avasin sen tohon. Ja mä en tiedä mitä mä etsin sieltä, mutta mä avasin sen tohon. Ja sit me lähdettiin kauppaan. Ja kyllä Julialla on nastat. Sitten me lähdettiin, käytiin Prismassa, niin lähdettiin kotiinpäin sieltä ja käveltiin näitä katuja pitkin. Ja ne on mun mielestä ihan supersiistin näköisiä. Me tehtiin ruokaa, lihapullia ranskalaisia ja Julialla oli sitten nukehteja. Ja katsottiin telkkareita. Mä katsoin puhelinta, mutta ihan sama. Mutta sitten me innostuttiin leipomaan siis Oreo-juustokakkua. Sen takia me mentiin kauppaan, että me saadaan nämä värkit. Ja tässä on tää pohja, ja tuossa me tehtiin niitä päältykerrosta hommaa. Ja sit mun hiukset värjättiin. Ja sit me maistettiin ja mä voin sanoa, että toi oli ihan superhyvää. Ja kannattaa testata. Mä en muista, siis tohon tuli ihan vaan muutamaa aineesta, mä en tiedä. Mutta toi oli tosi hyvää. Julia ei tykännyt niin paljon loppujen lopuksi siitä, kun se ei ole ikinä syönyt juustokakkua, niin se oli vähän, että se ei tiennyt tykkääkö vai ei, mutta mä sit söin. Ja sit mä kuivasin mun hiukset ja sit mä menin nukkumaan. Ja päivä 3 alkoi sillä, että mä söin jakkivanukkaan tämmösen jonkun minttu-suklaa, koska en ole ikinä maistanut, rakastan kaikkea, missä on mintun makua. Toi kuulosti väärällä. Mut sit mä katsoin vaan YouTubea, mä en tiedä, Julia lähti töihin. Ja sit mä pakkasin mun repun, koska mä lähdin Ouluun katsoa mun nettikavereita. Ja mulla oli siis lompakko, aurinkolasit, purkkaa, hajuvesi, huulirasvaa, Pepsi Maxiin ja kulkeet, eli ihan kaikki mitä mä tarvitsen. Sitten mä tein nopean outfit-checkin ja sitten mä lähdin ulos. Ja kyllä mä voin sanoa, että ovien avaaminen on oikeasti näin hankalaa, kun yrität kuvata. Kyllä, aina. Ja sit mä odottelin, että mun kyyti tuloo ja sit me lähdettiin kohti Oulua. Automatka meni tosi nopeasti. Mä olin siis yhden lapsen vahtina. Mä katsoin, että se ei kovin itkenyt, että laitoin sille muumeja ja niin edelleen. Ja Oulussa meillä oli tosi hauskaa. Nämä klipit on tosi myöhältä just ennen kuin mä lähdin kotiin, koska mä unohdin kuvata. Meillä oli niin hauskaa. Mä näin siis mun 2 kaveria ja se toinen oli jo lähtenyt kotiin. Ja joo, mä vaan kuvailin täällä vähän kaikkea tässä. Yritin saada jonkinnäköistä siistiä klippiä, mutta näillä menkö, vaikka ei kovin siistin näköisiä kyllä oo, koska ei mulla oo muutakaan. Mutta me nähtiin tämmöisiä söpöjä ankkoja siellä, niin ne oli aika söpöjä. Ne ui tuolla, tai sorsia, mitä ikinä onkaan, en mä tiedä edes. Käytiin Hesessä hakeessa ruokaa, koska oli jo niin myöhä. Ja sitten me käveltiin Valkeaan takas. Me oltiin melkein koko aika Valkeassa. Ja sitten me lähtiin kotiin Oulusta. Ja oli kiva nähdä mun nettikavereita. Tykkäsin tosi paljon ja illalla taas kissat nukkuivat jalkapäässä ja päällä. Mutta viimeinen päivä, aamu alkoi sillä, että mä luen Slays-lehteä yhdelle lapselle ja katsottiin muumeja. Mun ruoka oli nuudelit siinä aamulla ja sitten me mentiinkin puuiloon. Mentiinkö me puuiloon? Kait. Me mentiin hevososastolle, kun mun kaveri katsoi niiden hevosille jotain juttuja, mitä ne tarvitsi. Ja sitten me käpsyteltiin siellä ja
Mä yritin kuvailla jotain, kun mä ajattelin, että tästä tulee tosi lyhyt video, mutta tästä ei tullutkaan. Sitten mä hain mun junamatkalle herkkoja ja mä rakastan vaahtobanaaneja, joten mä ostin niitä. Noi suklaalevyt pitää alun perin vaan se eväs. Mutta sitten me lähdettiin junalle ja mä voin sanoa, että oli ihan superkiva reissu ja mä toivon, että sä tykkäsit katsoa. Jos sä tykkäsit, pistä video peukut pystyyn. Tilaa myös mun kanavasta vielä tilannut. Kommentoi, että kävikö sä hiihtolomalla jossain reissussa ja jos kävit, niin missä. Ja ei mun oikein tähän loppuun muuta kuin, että junamatka meni hyvin ja kotiin pääsin hengissä. Ja se on kaikkein tärkeintä, että oli kiva reissu. Mutta joo, moikka!